Oletko valmis jatkamaan tässä kotimaisessa politiikassa, vaikka SDP ei olisi pääministeripuolue? No, pyrin kansanedustajaksi ja kyllä olen täysin kansanedustajan työhön myös sitoutunut. Päivää kaikille. Tänään omalta osaltani iso uutinen on se, että olen pyytänyt eroa eduskunnalta kansanedustajan tehtävästä siirtyäkseni uuteen tehtävään. Keväällä 2. huhtikuuta Sanna Marin keräsi yli 35 000 ääntä, mutta SDP jäi eduskuntavaaleissa vasta 3. 5. huhtikuuta Marin kertoo jättävänsä SDPn puheenjohtajan paikan. Siihen johtopäätökseen, että en pyri jatkamaan SDP-puheenjohtajana tulevassa puoluekokouksessa, joka pidetään syyskuussa. 7. syyskuuta Marin kertoo halunsa erota kansanedustajan tehtävästä juuri uuden eduskunnan istuntokauden alettua, kun on ensin käyty yhdessä istunnossa näyttäytymässä olkapää paljaana, jotta päästään otsikoihin. Äänestäjät petetään ja itsensä johdolla Karille ajettu Suomi jätetään, kun rivikansanedustajan tehtävät eivät näemmä ole tarpeeksi yleviä Euroopan politiikan kerman kanssa illastaneille ja kansainvälisten lehtien kansissa poseeranneelle Suomen politiikan julkkisprinsessalle. Nyt suuntana on Britannian entisen pääministerin Tony Blairin perustama Lontoossa sijaitseva Tony Blair Institute, johon hänet on nimetty strategiseksi neuvonantajaksi. Kyseinen Tony Blair Institute saa esimerkiksi rahoitusta ihmisoikeuksien kunnioittamisesta ja tasa-arvostaan tunnetulta Saudi-Arabialta. Instituutin sivuilla kerrotaan seuraavaa. Autamme hallituksia ja johtajia saavuttamaan tavoitteitaan. Teemme sen antamalla neuvoja strategiassa, politiikassa ja toimeenpanossa hyödyntäen teknologian voimaa kaikissa näissä osa-alueissa. Kuulostaa jotenkin siltä, että epädemokraattinen järjestö säheltää maiden asioita omalla globaalilla agendallaan. No, oli miten oli, en oikein näe, mitä muuta annettavaa Marinilla olisi kuin antaa neuvoja Instagramin käytössä. Instituutin sivuilla on niin paksua tekstiä Marinin rekrytointi-ilmoituksesta, että pakko sekin katsoa. Siinä väitetään, että Marinilla on saavutusten lista, joka sisältää yhden maailman kunnianhimoisimmista ilmastotavoitteista mahdollistettuna täydellisen digitalisaation ja teknologian käyttöönoton ohjelmalla sekä maansa liittymisen NATOon Venäjän hyökkäyksen Ukrainassa jälkeen. Hän on uudistushenkinen ja pragmaattinen johtaja, jolla on jatkuva sitoutuminen julkisen vaikuttavuuden parantamiseen. Hän ymmärtää, millaista roolia teknologia voi pelata julkisten palvelujen tarjoamisen parantamisessa, tehden niistä merkityksellisempiä, saavutettavampia ja tehokkaampia useammille ihmisille. Juu, varmasti Marin ymmärtää teknologiasta aivan valtavasti ja ihan hemmetin hyvin hän nämä julkiset palvelut Suomessa pelaa esim. Terveydenhuollossa. Antaisi mieluummin neuvoja vaikka velanotosta, koska siinä hän on erittäin ansioitunut, tai sitten tosiaan niitä someneuvoja maiden johtajille. X-päivän byrokraatti kommentoi, yksi kysymys Sanna Marinin uudesta työstä on vielä selvittämättä. Kuka valtionpäämies muka haluaa Sannalta neuvoja? Edustaja Sanna Marin on eduskunnalle osoittamassaan 7.9.2023 päivätyssä kirjeessä pyytänyt vapautusta edustajan toimesta siirtyäkseen Tony Blair Institute for Global Change in Strategic Council tehtävään. Edustaja on pyytänyt, että vapautus edustajan toimesta tulee voimaan viipymättä vapautuspyynnön käsittelyn jälkeen. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä ja esittää, että vapautus edustajan toimesta myönnetään 13.9.2023 lukien. Pyyntönne on nyt hyväksytty. Oliko tämä millainen helpotus eduskunnan katsoa? No, mielestäni eduskunnan prosessi sujui varsin asiallisesti, aivan kuten pitää. Ensin puhemiesneuvoston käsittelyssä ja sitten ison salin käsittelyssä, aivan kuten kuuluu. Ja tietenkin nyt itselläni on uusi alku edessä ja uusi ovi auennut. Omalle eduskuntaryhmälleni äsken en sanonut suinkaan hyvästejä, vaan sanoin näkemiin, koska en minä puolueesta mihinkään lähde. Ja kuten puoluekokouksessakin sanoin, niin nyt puolueen rivin jäseneksi tekemään sitä työtä ja tietenkin maailmalla sitten viemään niitä arvoja ja asioita eteenpäin, joiden parissa olen tähänkin asti tehnyt töitä. Vaikka Marinille ero oletetusti tiistaina myönnettiin ja heti torstai-aamuna suuntasi kohti Lontoota, niin eduskunnasta tippunut Mikko Kärnä kirjoitti aiemmin osuvasti Facebookissa. Eduskunnan ei tule myöntää Sanna Marinille eroa kansanedustajan tehtävästä.
5 kuukautta sitten 35 628 suomalaista äänesti Marinin edustajakseen valtiopäiville. Se on aivan uskomaton luottamus. Marinin ratkaisu halveksii jokaista hänen äänestäjänsä. On myös selvää, että jossain Tony Blair-instituutessa neuvonantajana työskentelemisellä ei ole sellaista yhteiskunnallista merkitystä, joka puoltaisi eron myöntämistä. Ymmärrän, että Marin on vihainen ja turhaantunut. Pudotus pääministeristä rivikansan edustajaksi on iso, mutta se kuuluu politiikkaan ja demokratiaan. Se pitää kestää ja ymmärtää, että kun on leikkiin lähtenyt, pitää jaksaa leikkiä loppuun saakka, vaikka aina ei kaikki maistukaan. Pahinta on, että tällainen veivaaminen rapauttaa kansalaisten uskoa järjestelmäämme. Eduskunta ei ole mikään hollitupa, jonne tullaan ja mennään kuten huvittaa. Toivottavasti puhemiesneuvosto tekee oikean ratkaisun eikä puolla eroa. Todettakoon myös vielä tuosta Tony Blair-instituutesta, että kyseessä vaikuttaa olevan täysin moraaliton ja rahanahneen organisaatio. Instituutti on muun muassa jatkanut Saudi-Arabian tukemista ja neuvomista senkin jälkeen, kun saudit murhasivat brutaalisti toimittaja Khashoggin. Ja tällaiseen paikkaan Suomen entinen pääministeri haluaa mennä hommiin. Vaikka vaalituloksen jälkeen Sanna Marin kovasti vakuutteli, että on sitoutunut kansanedustajan tehtävään eikä karkaa kansainväliseen politiikkaan, niin tuskin hänen lähtö laveamman leivän ääreen kansainvälisiin tehtäviin yllätti ketään, kun uusi kausi pääministerinä ei auennut. Tuntuu, että oikeasti häntä kiinnostaa Suomi ja suomalaiset yhtä paljon kuin ilmastonmuutoksesta pauhaavaa Leonardo DiCapriota, ilmastonmuutos, huvijahtien ja yksityislentokoneiden penkeiltä. Puheet on aina kauniita, mutta maineen, rahan ja vallan perässä hän taitaa juosta. Hänen valitsemansa poliittiset kannat tuntuu olleen jo pitkään näiden tavoitteiden saavuttamisen väline, eikä mitään muuta. Asiaa kommentoi Iltalehden Timo Paunonen pääkirjoituksessaan 15.9. Pääministeri Marin oli vaaleissa hyökkäävä, käytti puheissaan työväenliikkeen terminologiaa rikkaista ja köyhistä ja löi armotta vastustajiaan vaalitenteissä. Meno hirvitti välillä omiakin. Marin pelasi kevään vaaleissa rutiköyhää ja upporikasta. Hän halusi jatkaa pääministerinä. Kun vaalitulos ei siihen riittänyt, oli aika pakata kimpsut ja kampsut ja lähteä. Marinin lähtö kertoo enemmänkin siitä, mistä politiikassa on loppujen lopuksi kyse, vallasta. Vain poliittinen valta on merkityksellistä, eivät niinkään äänestäjien ja kannattajien edut. Ne hoituvat sitten, kun hoituvat, jos yleensä hoituvat. Ja lisäksi huomionarvoisena pointtina Marinin lähdöstä käydyssä tunteikkaassa keskustelussa on unohtunut tyystin se, että Marin ehti pääministerinä olla hyvin informoitu vallankäyttäjä. Asemansa takia hän oli mukana kaikissa ulko- ja sisäpolitiikan tärkeissä päätöksissä, ja hänellä on ollut käytössään kaikki päätösten taustalla olevat julkiset ja ennen kaikkea salaiset selvitykset. Miten Marin käyttää näitä tietoja uuden työnantajansa leivissä? Toivottavasti Suomen etujen mukaisesti. No, tuskin hän on siellä Suomen etuja ajamassa, koska kenen leipää syöt, sen lauluja laulat. Katsotaan seuraavaksi parit hyvät kommentit Iltalehdestä. Oskari Onninen kirjoittaa kolumnissaan: Sanna Marin sai kokea, ettei poliitikko voi pelata Natalia Salmelan säännöillä vailla moraalia seuraavaa. Ensin hän ottaa sankaritarinana esille vaikuttaja Natalia Salmelan, joka paistattelee usein Ylen keskusteluissa ja kikkailee Finnwatchin selvityksen mukaan verotustaan selvästi huokeammaksi, mutta asiaa ei paheksuta, koska hänellä on sopiva identiteettien lista, jolloin raha, valta tai julkisuus ei korruptoi, vaan on aina tarinan hyvis, jota paha naisia vihaava yhteiskunta kiusaa. Onninen vetää yhtäläisyyksiä Sanna Mariniin, kenellä hänelläkin on kaikki arvokkaat määreet, kuten sateenkaariperheen tytär, josta tuli pääministeri ja globaali politiikkajulkkis. Hän kielsi sukupuolensa vaikutuksen ja yksityiselämänsä, mutta samaan aikaan hän ratsasti niillä julkisuudessa. Siinä, missä influencerin työ on myydä omaa naamaansa hinnalla millä hyvänsä, demaripoliitikolle se on paradoksi. Sosiaalidemokratian kaunein ydin on siinä, että ensisijaisesti kyse on yhteiskunnasta ja sitten vasta yksilöstä. Se on täydellisesti ristiriidassa Marinin omaksuman Instagram-kulttuurin kanssa. Lopulta Marinin piti tehdä faustilainen sopimuksensa, minä vai aate? No, vastaushan hänen kohdallaan on totta kai minä. On kyse arvoista, hän muistutti muistuttamistaan, keräsi vaaleista äänet, vaikeni ja jätti opposition johtamisen Eva Biaudet'n hommiksi.
eli siis täysin tekopyhä ihminen, voisi joku sanoa. Kesällä Marin perusti firman, ilmoitti alkavansa inspiraatiopuhujaksi ja viimeisteli exitinsä poistumalla Tony Blairin ajatuspajaan, kaskun ei Nord Stream-konsultiksi, Sberbankin hallitukseen tai Miltonille. Lopuksi onninen kirjoittaa, kuinka pelle Marinin uusi työnantaja Tony Blair käytännössä on. Blairin vanha kannattaja ja ystävä, kirjailija Robert Harris, paheksui taannoin, kuinka Blair jätti politiikan rahan vuoksi ja hengatakseen amerikkalaisten miljardöörien kanssa näiden jahdeilla. Hänestä ex-pääministeri oli traaginen narsisti, joka kärsi politiikan ja julkisuuden lietsomasta messiaskompleksista. Olisipa se tajuttu ajoissa, Harris pahoitteli. Kuulostaako tutulta? No, osa kansasta tämän on Marinin kohdalla tajunnut jo kauan sitten, mutta toiset sinisilmäiset sannanpalvojat tuskin koskaan. Politiikan puskaradiossa turistiin otsikolla "Rock-tähti Sanna Marin kiillottaa jatkossa Saudi-Arabian kilpeä. Miten se hyödyttää meitä suomalaisia?" Instituutin sivuilla sanotaan, että kyseessä on Saudi-Arabian modernisointiprojekti. Näinhän niitä perustellaan bla bla kaikilla kauniilla sanoilla. Voi olla, että osa tästä on tottakin, mutta se syvä pointti, mistä pitää olla huolissaan kaikessa tässä on se, että autoritääriset maat yrittävät vaikuttaa kansainvälisten konsulttien kautta poliitikkoihin ja päätöksiin. Tämä on nähty niin Nord Streamissä, Sberbankissa kuin urheilunkin puolella, Karvala sanoo. Ristimäen mukaan Marinin kaltaisten entisten huippupoliitikkojen kautta Saudi-Arabian kaltaiset maat ostavat rahalla näkyvyyttä omalle asialleen. Ja vielä parhaassa tapauksessa, kun saa Marinin sinne Saudi-Arabian vierailulle konsultoimaan, niin sehän on parasta mainosta näille maille, että he käyvät tällaista vuoropuhelua demokratian kehittämiseksi. Toki voidaan olettaa, että siinä tapahtuu myös jotain edistystä, mutta kumpi siinä ikään kuin voittaa, niin se on hyvä kysymys, Ristimäki sanoo. Toinen hyvä kysymys on se, mitä Marinin yli 35 000 äänestäjää ajattelevat uusista tehtävistä ja siitä, että Marin ei halua hoitaa heidän asioitaan siellä, minne he hänet keväällä äänestivät, eduskunnassa. Katsotaan vielä lopuksi, miten X:ssä on kommentoitu Marinin eroa ja uutta uravalintaa. Päivän byrokraatti. Tulin, sotkin, lähdin. Perussuomalaisten uusi nuori kansanedustaja Joakim Vigelius 35 628 äänellä jatkokaudelle. Pelasi SDPn oppositioon, ei yhtäkään puheenvuoroa opposition pääpuolueen puheenjohtajana, ei edes hallitusohjelmasta, ja nyt hanskat tiskiin. Kiitos palveluksestasi Sanna, 5.4.–12.9. Kokoomusnuorten varapuheenjohtaja Maria Miala. Rahoitus Saudi-Arabiasta ja pakotteiden alla olevalta venäläiseltä oligarkilta. Kuulostaa juuri sellaiselta paikalta, johon yksikään demokratiaa kunnioittava henkilö ei menisi, etenkään kesken vaalikauden. Persujen kansanedustaja lakimies Onni Rostila. SDPn uskottavuus kokee tässä kikkailussa kyllä kovan kolauksen. Vaalien demarikeulakuva Marin löi hanskat tiskiin heti vaalien jälkeen ja loppusilauksena loikkaa lobbariksi vastoin puheitaan. Melkoinen vedätys. Eli kusetti oikein kunnolla, vaikka ei ollut ensimmäinen kerta. Perussuomalaisten ryhmyri Jani Mäkelä, Marinin toiminta on kyllä äänestäjien halveksunnan maailmanennätys. Varatuomari Mikko Vuorenpää, vittu noita persuja, kun valehtelivat ennen vaaleja. Kokoomuksen kansanedustaja Tere Sammanlahti. Tänään SDP oppi, mitä tapahtuu, kun puolueen johtajalle rakennetaan kulttimainen imago ja kannatus ripustetaan sen yhden imagon varaan. Ja suomalaiset oppivat, että demarit ovat valmiita syöttämään äänestäjille mitä tahansa pajunköyttä voittaakseen vaalit. Päivän byrokraatti miettii SDPn tulevaisuutta. Mikä voisi mennä pieleen, kun puolueen tulevaisuus on 88 Lindmanin, Kissa Näkkäläjärven ja Uniper Tuppuraisen varassa? Harkintakykyä, luontaista eettisyyttä ja asiaosaamista yli sen, mitä yksittäinen puolue voi johdoltaan koskaan toivoa. Espoolainen Mia Autero, Urpilainen ja Marin klassisia demareita, oma etu paras etu. Muistetaan, että kansanedustaja valitaan ajamaan kansan etua, se on luottamustehtävä, ja nyt luottamus petetään oikein kunnolla heti vaalien jälkeen. Näin sitä pitää, hyvä demarit. Naamiot tippuu yksitellen. Ja loppuun vielä Mikko Vuorenpään toinen kommentti. Riviedustajana viikonloppuna aloittanut globaali tähti lopettaa riviedustajan työnsä 3 päivän ja 1 tyylikkään juhlaasun esittelyn jälkeen. Ymmärrän hyvin, työskentely Tony Blair Institutessa on sentään hienompaa kuin riviedustaminen.
Juu, ei taitaisi Marinin ego kestää, kun Jussi Halla-aho jakaisi hänelle puheenvuoroja puheenjohtajan penkiltä ja Purra ylimalkaisesti jättäisi hänen kysymyksiinsä vastaamatta.